Mun 16-vuotias abessinialaiskissa Jehu pääsi mukaan töihin. Ihan huvin vuoksi vaan tässä yksi päivä. Mä oon töissä tämmöisessä ammatillisessa oppilaitoksessa ja mulla on vähän tommonen avokonttori, niin Jehu pääsi sit mun lasikoppiin. Ja kyllä se sieltä karkaskin tuolta ylhäältä sermien kautta, sit muiden koppien kautta, niin siellä se kyllä valitettavasti meni myös jonkin verran käytävillä ilman mun seuraa. Jehu on kova tutkimaan paikkoja, niin me käytiin tietenkin sitten tää meidän käytävät läpi ja opettajan huone ja taukohuone sun myyt, niin Jehu sai tutkia kaikki paikat. Tässä oli vielä vähän loma-aika päällä, niin opettajia ei vielä kauheasti ollut tuolla töissä eikä muutakaan henkilökuntaa, niin saatiin olla aika rauhassa ja ei ollut sitten niin paljon ainakaan mitään allergisia paikalla. Tässä me tutustutaan meidän yhteen neuvotteluhuoneeseen, missä mä pidin mun lounastauon ja Jehu bongasi sieltä noin meidän vanhojen reksien maalaukset seinältä ja se tosi pitkään ihaili tätä yhtä rehtorin maalausta. Teki häneen siis suuren vaikutuksen. No ulkona me käytiin sitten myös, koska Jehuhan piti päästä pissalle ja mulla ei ollut tietenkään mitään hiekkistä mukana. Mutta Jehu on ihan tottunut ulkoilijaan ja käy kyllä siis asioillaan ulkona. Ja tarpeeksi kauan, kun me pyörittiin tuossa tuota koulua ympäri, niin Jehu sitten myös pissasi tuonne lumeen. Ja kovasti se olisi ulkonakin halunnut mennä niin kuin paikasta toiseen ja tutkia tuota rakennusta kovasti. No ulkoilun jälkeen se takas sisällä ja hulla oli tuommoinen lämpöpeitto mukana, niin se meni siihen makailemaan. Ja sitten mä siirsin sen lämpöpeiton vielä tuonne sen omaan petiin, niin siellä se sitten makaskin loppupäivän. Ja siihen asti, kun lähdettiin sitten kotiin noin 8 tunnin päästä. Jehu sai tästä tosi paljon virikkeitä ja se olikin sitten tosi väsynyt kotona ja luultavasti ihan nautti päivästä. Ainakin kävi moikkailemaan kaikki ihmisiä, ketä siellä mun työpaikalla näki päivän aikana.